Olisi tämmönen pikkutyttö, jonka nimi olisi Anneli. Ja tämmönen, jonka nimi olisi Onneli. Sitten ne asuis kahdestaan omassa talossa. Ja olisi ihan hirveän onnellisia. Kato! Rehellinen löytäjä saa pitää. Ollaanko me rehellisiä? Noin rehellisiä harvoin näkee. Rahaa. Eikö mitään muuta? Onpa kaunis talo. Mutta ei sovi minulle. Siksi minä myyn sen, kun vain saisin sopivat ostajat. Mitä sanotte? Me ostettiin talo. Kaikki on ihan niin kuin meille tehty. Tultiin tervehtimään uusia naapureita. Taidatte olla aika rikkaita. Naapurinat on paljon rikkaampi kuin me. Onneli herää! Senkin kanavaras! Tämä oli taas semmoinen ihmeellinen päivä.